No puhutaan vielä näistä pankissa käytetyistä laitteista. Miten sä nyt 1-2 rupeat kännykkää näpyttelemään, kun me puhutaan pankissa käytetyistä laitteista viime vuosisadalla? No kun mulla on tämmöinen aika uusi puhelin, jossa mä näpyttelen sitä ja sitä alkaa niin kuin syntyä tekstiä, niin mä olen aina ajatellut, että tämä on niin kuin uusinta uutta teknologiaa, kosketusnäyttöpuhelin. Mutta usko tai älä, kyseessä on yli 100 vuotta vanha keksintö, nimittäin Mignon 2. Tässä on tismalleen sama idea kuin kosketusnäyttöpuhelimessa. Nimittäin täällä on tämmöinen tikku, jolla sä valitset sen kirjaimen, joka siihen kyseiseen sanaan tulee. Sen jälkeen näpäytät ja tuolle taakse, telalle, sitten tulostuu reaaliaikaisesti se, mitä olet halunnut kirjoittaa. Niin, kätevältä kuulostaa, mutta tuo ei kyllä näytä mitenkään kätevältä kirjoituskoneelta. Luuletko, että noita on paljon pankissa käytetty? Ei. Tämä itse asiassa hävisi tälle suositummalle 10-sormijärjestelmä kirjoituskoneelle. Ja itse asiassa 10-sormijärjestelmä niin kehitettiin englanninkielisissä maissa 1800-luvulla. Alun perin nämä näppäimet olivat aakkosjärjestyksessä. Mutta jos me ajatellaan englanninkielisiä sanoja, niin siellä on hyvin usein sellaisia sanoja, joissa nämä kirjaimet aakkosissa ovat hyvin lähellä toisiaan. Ja kun kyseessä on mekaaninen kirjoituskone, jossa nämä vasarat lyövät sen halutun kirjaimen sinne paperiin, niin jos kirjaimet on kovin lähellä toisiaan ja sä kirjoitat tosi nopeasti, niin silloin on riskinä se, että nämä vasarat niin kuin juuttuu, sotkeutuu toinen toisiinsa. Ja näin ollen sitten keksittiin tämmöinen kuin QWERTY-järjestelmä. Ja jos olet ihmetellyt sitä, että mistä tämä sana QWERTY tulee, niin se tulee siitä, että se lukee täällä. Eli siinä on Q, W, E, Risto, Tauno ja Yrjö. Kyllä. Ja muuten näitä aakkosia on sitten pikkusen hajotettu sillä tavalla, että nämä kirjaimet tai taltat tai vasarat eivät sitten enää osu nopeastikaan kirjoitettaessa yhteen. Kyllä, kyllä. Mutta oikeasti kun katselee näitä kirjoituskoneita ja näitä, niin se mitä tuossa aikaisemminkin puhuttiin, niin ensin vaadittiin kaunis käsiala ja sitä varten tarvittiin mustekynä ja mustepullo. Ja sitten pikkuhiljaa tällaisten kirjoituskoneiden kautta ollaan päästy näihin nykytietokoneisiin ja Kyllä. nykyisiin laitteisiin. Ja ehkä se kaunis käsiala ei ole enää se tärkein vaade, mitä pankissa tänä päivänä tarvitaan. Juuri näin.